Diaesityksen näyttötilat. Saat muutettua diaesityksen näyttötiloja oikeasta alareunasta. Ensimmäisenä on normaali näkymä, seuraavana on dialajittelu, jossa diat tulevat pieniksi. Seuraava on lukunäkymä. Lukunäkymää saat liikuteltua nuolinäppäimillä ylöspäin ja alaspäin. Painamalla eskiä pääset pois. Viimeisenä on diaesitys, johon pääset myös painamalla F5. Kun haluat esittää diaesityksen, mene tähän näkymään. Diaesityksestä pääset pois painamalla eskiä. Voit myös zoomata PowerPointia. Painamalla plussaa PowerPoint laajenee ja painamalla miinusta PowerPoint pienenee. Yleensä käytetään 100 tai 110%.